21-vuotias turkulainen Oona Vartiainen on yksi Suomen lahjakkaimmista naiskolfaista. Hän osoitti tasonsa viime vuonna voittamalla Finnish Tourin kokonaiskisan. Täksi kaudeksi Oona siirtyi takaisin vanhan tuttuun Kankaisten golfiin. Oona, minkä takia tällainen siirto? Tykkään erityisesti tämän kentän layoutista ja harjoitusalueesta. Iso tavoite on joskus siirtyä ammattilaiseksi, niin mitkä tavalla asiat pitää loksahtaa nappi, että se haave jossain vaiheessa toteutuu? Lähestymistä pitää saada paljon lähemmäs ja sitä kautta sitten vähentää niitä työntöjä. Mitkä vastaavasti ne omat vahvuudet golfissa on? Drive on aina ollut vahvuus ja toi avauspeli. Ja nyt alkaa olla semmonen niin mukava olo ja putterinkin kanssa. No toi kutonen on sun suosikkireikä. Kerros vähän siitä, millainen on kyseessä. Joo, eli kutonenhan on tunnetusti semmonen monsteriväylä. Ja melko lyhyt parnelonen backtiltäkin. Vesi siinä hallitsee, eli vettä vasemmalla koko ajan, autti oikealla ja nyt uusittu kriini on sitten hyvin niinku jäänyt kahteen osaan. Pitää olla maltti ja valtti, mutta ei saa ruveta pelkäämään. No, mennään kokeilemaan miltä se näyttää. Minkä takia driveri avausmailaksi tähän par neloseen? Driverille mä saan isoimman laskeutumisalueen ja sitten jää semmoinen mukava vetsi tonne haastavalle greenille. Mihin se ihanne avaus laskeutuu? 100 ja 150 väliin. Et sitten päästään lyömään tosta suoraan veden yli ja on sitten sivusuunnassa eniten tilaa. Mikä on yleensä onnistumisprosentti? 100. Sitten kakkoslyönti, 109 metriä lipulle. Mites tästä edetä? Pitseri tiketille toivottavasti. Nyt on aika tyynikeli. Voi lyödä ihan normaaliin lähestymislyöntiin. Noin kahdella lyönnillä greenillä, millaiset lähtökohdat tästä lähtee yrittämään pirkkua? Nyt on ihan hyvä. Pallo jäi 6 metriin, mutta ollaan oikealla puolella. Meidän greeni on jaettu nyt 2 osaa tässä kutosreijällä, niin ollaan sen lipun puolella tätä greeniä. Millaisia nämä maskun greenit ylipäätään on? Aika vaihtelevia. Et ei ole mitään suuria kaksitasoja tai kallistuksia, mutta löytyy semmoisia pikku piilapreikkejä. No niin, tyylikäs paari tuli. Onko paljon tullut tehtyä pirkkuja tässä? Jonkun verran. Tältä kaudelta puuttuu vielä birdi tähän. Mutta olet kuitenkin ihan tyytyväinen tähän suoritukseen. Joo, paari on aina hyvä tulos. Väylä, kriini ja pari puttia päälle. No millainen sitä maskun kenttä muuten, jos vertailee sitä vaikka ihan tavallisen harrastajan sitten kilpapelaajan kannalta kenttänä? Mun mielestä meillä on tosi monipuolinen kenttä, että just sekä klubipelaaja pystyy pelaamaan, että kilpakentäksi saadaan viritettyä. Et ei ole liian helppo eikä liian vaikeasta kummallekaan, että on vaihtelumahdollisuutta. Oona, työskentelet sitten myös täällä Kankaisten golfklubilla kädimasterina. Mitäs pidät tästä työstä? Mun mielestä on tosi mukavaa olla tässä ja tiskillä näkee ihmisiä ja pääsee tutustumaan taas jäseniin. No minkä takia kannattaa tulla tänne Kankaisiin pelaamaan golfia? Joo, eli meillä on tosi kotoisa fiilis täällä ja mukava klubirakennus ja hyvät safkat löytyy tuosta klubiravintolasta ja erittäin pelillisesti kiva kenttä. Hyvä yhdistelmä.